Tervetuloa uuden videopariin. Mä oon tällä hetkellä täällä mun firman toimipisteellä ja vuokranantaja toi mulle ton nosturin tänään tähän ja ottivat ton vanhan firman mainoskyltin tosta pois. Ja huomenna mun broidi tulee jeesaamaan ja me laitetaan tohon sitten oma mainoskyltti. Se on semmonen 6 metriä leveä, 3 metriä korkea, minkä Mai mainos sitten teki tilauksesta ja semmonen tuli siihen avuksi. Ja ovesta nappasin kans sen vanhan kyltin pois ja kaikki liimat siitä ja pesin sen ja paljon parempi näin. Tähän tulee kans Mai-mainoksen kautta sitten teipit, missä on sitten aukioloajat ja näin edespäin, niin se on hoidettu. Sitten tuli vähän putsaamaan paikkoja, siirtelee tuon nosturiin tuossa oikeeseen kohtaan ja vähän siisti täällä, niin saa aina vähän edistetty hommaa. Ensi viikolla sitten rupeaa hommat rullaamaan paremmin noiden kaikkien muiden kuvioiden kanssa, mitä kaikkea tarvii niin kuin automyynnin suhteen, niin jään odottelemaan niitä, mutta koitan käyttää tässä tätä aikaa sitten hyödyksi. Tuli leikattu noin kolikkamaton reunat tuosta peltisaksilla niin kuin sopivaksi, eli tuohon noin ja toi reuna ja parvella sama homma tuolta nurkasta tuli tehty ja sitten se yhä putken ympäriltä. Lattiaa vähän lakasin isommat pölyt pois ja sitten tänne toimistoon laitoin noin 3 lamppua paikalle ja vähän yritin pestä likasta rinkulaa, mitä siellä oli vanhojen lamppujen jäljiltä. Katsotaanko se kuivuun tasotuudosta ehkä. Hahmottelin tätä nosturia tohon kohtaan. Tohon jää sitten sopiva väli, siitä mahtuu ajamaan ohi hyvin. Täällä on tilaa täällä edessä ja sitten sivulla. Kun renkaat ottaa irti, niin sitten on hyvä olla totta kai tilaa. Ja sitten tää on myyntiautoille. Tää tila tossa ja tuolla alla oleva tila. Ja sitten tuolla edessä se on sitten pesupaikka niin sanotusti. Ja huomenna aamulla sitten hakemassa sopimakokoiset noi kiila-ankkurit. Saadaan nämä aluset kiinnitetty sinne ja huomen pitäisi olla sähköt kanssa tässä myökin sinne nostaa nosturi ylös ja saadaan sitten sieltä nosturi kanssa lattiaa kiinni, niin käyn hommaamassa ne kiila-ankkurit eka ja sen jälkeen poroillaan ja laitetaan sitten nosturi tuohon niin sanotusti kiinni. Noi alustat on hyviä, kun on matalampi auto kyseessä, niin pääsee sitten hyvin myös tuohon nosturilla. Mut nyt kaupan kautta kotiin ja aamulla sitten Broidin kanssa laitetaan kyseistä banderollia sitten tonne seinustalle ja vedän sitten ton nosturit kiinni ja jatketaan huomenna. Nyt olisi päivä vaihtunut, Broidi tuli just jeesaamaan ja lähdetään laittaa kylttiä paikalle ja katsotaan minkä näköinen siitä oikeasti tulee. On se vaan niin piru kätevä laittaa tommosella nosturilla ja nyt on ylhäältä kiinni, seuraavaksi sivuilta ja alhaalta niin on kyltti laitettu siihen. Ja musta on magia, että se täyttää koko ton aukon, mikä olisi mahdollista täyttää, niin näkyy sitten kunnolla. Pihalla on nyt kyltti paikallaan ja kurkataan se sitten, kun saadaan toi nosturi pois seestä ja seuraavaksi laitetaan sitten tuohon taustalle tuommoinen matalampi banderolli. Tuohon kun tulee nosturi kiinni, niin tuommoinen laitetaan sitten tuohon kohtaan, eli sitä lähdetään seuraavaksi kiinnittää. Me käydään himasta hakemassa tikkaat ja laitetaan sitten kimpasto kiinni. Nyt on uusi päivä ja asiakas toi ton Nissan Fuga mulle tähän ja siihen seuraavaksi mä otan umpiot irti, maalataan sisältä kehykset sitten mustaksi ja katsotaan minkälaista niistä oikein tulee. Tämä tuossa edellisessä firmassa itse asiassa myinkin hälle ja nyt vedetään sitten tummaksi noi sisäkehykset tuolta ja katsotaan miltä oikein tulee. Oikein hyvän näköinen kokonaisuus. Nyt on yksi humpi jo purettu ja ensimmäinen tämä sisäkehus on tässä. Elikkä niitä heijastuspintoja ei maalata, vaan ne on siellä umpiossa vielä kiinni ja irrotettu tästä. Eli tämä kehä vaan täällä umpion sisältä. Niin toi on nyt vesi hiottu sillä lailla, että kromit on aika lailla niinku veke. Ja on tommonen hieno tasainen pinta. Sitten pestää tää, kuivataan ja sen jälkeen lähdetään vetää sinne kuumakestomaaliin päälle. Ja näistähän tulee sitten mustat. Niin katsotaan sitten minkälainen lopputulos oikein tulee. No niin, nyt olisi vedetty mustaksi noi kehykset tosta sisältä ja kyllä mun mielestä aika hyvän näköiset kyllä on.
Mut joo, semmonen homma tuli nyt tehtyä. Tosiaan tämmöset hommat kans sitten luonnistuu. Tulin nyt tänne hallille ja mä ajattelin, että seuraavaksi mä maalaan noin seinät, mitkä tuossa aukossa on, niin ne tulee sitten mustaksi. Ja katsotaan, minkä näköinen siitä sitten hahmottuu. Ja sit kun tää on maalattu mustaksi, niin mä ajattelin, että mä maalaan ton parven liuskan kanssa, niin sit se sopii tohon yhtenäiseksi, niin se olisi sitten seuraavaksi sitten sen jälkeen työn alla. Mut katsotaan, miltä näyttää. Se tosiaan tuli sutastu tossa ja siltä se nyt näyttää. Eihän se mikään viimeisen päälle maalattu ole, mutta pari kertaa vedetty ja mun mielestä paljon paremman näköinen. Ja jos siihen seinälle vielä ja kaapin päälle jotain pientä, niin oikein hyvän näköinen. Kelpaa sinne sitten odotella ja istuskella tai muuten vaan käydä kahvilla. Unohtuikin tossa aikaisemmin näyttää, kun kiinnitettiin toi panderolli tohon. Mun mielestä se oikein kiva tossa, kun tossa on nostur kiinnitetty. Se on vedetty nyt kiilankkureilla tonne lattiaa kiinni ja sitten nää levyt kanssa. Joo, oikein hyvän näköinen. Siinä on ollut tällä hetkellä vieressä ja tuolla tommonen työpöytä ja sitten jossain vaiheessa tonne jotain kaappia ja työkalupakkia ja tämmöstä. Ja Pikkuhiljaa hyvä tulee. Mut mä lähden nyt kotiin päin, kello rupeaa olla sen vertaa, että nukkumaan ja huomenna taas uusi päivä ja katsotaan mitä huomenna sitten saadaan aikaiseksi. Siinä olisi nyt tää rampi seinusta vedetty mustaksi ja no, tää on vähän tommonen harmaa sävyinen, mutta ei se haittaa. Mut se on nyt siinä noin ja en mä tiedä maalataanko tässä nyt enempää sitten ennen kuin tässä niinku hommaa laitetaan kunnolla pyörimään, mutta ajan kanssa sitten. Tosta nyt pitää noita seiniä vielä pestä, tuolla on aika paljon tommosia mustia laikkuun jälkiä, niin pestää siitä sitten semmoset pahimmat pois ja samaten näistä muista seinistä. Et se olisi vielä niinku tässä edessä, että ne pitää niinku hinkata. Nyt tässä olisi about viikko siihen, että mä aloitan tässä toiminnan sitten kunnolla. 1.8. olisi ajatus. Mä oon nyt sopinut noita välitysmyyntikuvioita, omia autoja ostan ja saan hommaa tässä sillä ja rullaamaan. Vähän niinku viime tipassa, mutta nyt on hyvä fiilis, kun saa niinku hommaa etenemään. Kaikki nuo järjestelmähommat ja näin edespäin. Toki on muutamia kuvioita, mitkä odottaa vielä päätöksiä ja tulee sitten vähän jälkeenpäin, mutta pitäisi ratketa tässä niinku parin viikon sisään. Tänään tuossa tulee sitten ensimmäinen auto, minkä mä ostan suoraan omaa riviin. Maanantai tulee toinen ja sitten sitä rataa ja maanantai tulee myös sitten välitysmyyntiautoa ja jos viikonloppuun tulee välitysmyyntiautoa, niin mä kasaan niitä tonne omalle pihalle aluksi ja sitten lähempänä tätä virallista vuokraajakohtaa siirrän tänne sisälle sitten. Saadaan tiloja täyteltyä. Pääsen valmistelemaan sitten niitä myynti-ilmoituksia, kuvia ja kaikkia näitä niin kuin tossa ennen kuin virallinen toiminta alkaa, niin saadaan sitten 1.8. toivon mukaan listattu kaikki autot samaan aikaan nettiin. Ja mielenkiintoista kalustoa on tulossa kyllä. Olkaa kuulolla, jos kiinnostelee Japski-autot. Ja jos sulla on joku JDM-auto ja haluat välitysmyyntiä autoon, niin laita mulle vaikka jossain somen puolella tai bmyyntiä@gmail.com. Laita sähköpostiviestiä ja kerro vähän autosta ja spekseistä ja hinnasta ja näin edespäin. Niin katsotaan kuviot sitten kohdalleen, niin meikäläinen ihan mielellään sitten myy sun puolesta auton. Jäädä ihmettelemään, mä uskon, että viikon päästä me nähdään sitten ensi videolla, että minkälaista kalustoa täällä oikeastaan on. Otetaan sitten varmasti video, kun niitä rupeaa tulemaan tuonne meikäläisen tontille, niin jään innolla odottelemaan. Kyllä tästä selvitään. Sitten toimiston seinälle, muutama koristeet toin ja tänne tulee pientä tuotemyyntiä. Täällä on muutamat esimerkit. Tulee esimerkiksi Tsurikavoi, jos olet kiinnostunut, niin täältä löytyy paikan päältä. Ei ole mitään nettikauppahommaa nyt alustavasti, mutta pystytään muokkaamaan sitten eri värillä remmit ja semmoset omalla väriteemalla, jos joku kiinnostaa, niin voidaan sitten tehdä sulle mieluinen. Mutta tossa on ihan esimerkit vaan nyt tehty, niin tommosia löytyy sitten paikan päältä. Tässähän sitten jatkossa väännetään kauppaa, toivotaan ainakin niin.
Nosturi ei ole vielä siirtynyt, mutta ei se haittaa. Kyllä tuossa näkee jotenkin. Niin tota, siinä olisi nyt toi julkisivu banderoli paikallaan. Ja kyllä se on mun mielestä aika hyvän näköinen ja täyttää sopivasti ton aukon. Tuosta alaspäin on sit suoraan ikkuna, niin tota, kyllä sen ainakin niinku huomaa tosta. Mä kiitän erityisen paljon, kun jaksit katsoa videon loppuun asti. Laita kommenttikenttää kommenttiin, jos ei jotain mielen päällä. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja me nähdään viikon päästä. Hei, palataan ja katsotaan, mitä kaikkea saadaan sitten aikaiseksi. Moro!